ensimmäinen Samuelin kirja, 17 luku. Niin filistealaiset kokosivat sotaväkensä sotaan, ja tulivat kokoon Sokoon, joka on Juudassa, ja asettivat leirinsä Sokon ja Asekan välille Davinin rajalle. Mutta Saul ja Israelin miehet menivät kokoon, ja asettivat leirinsä Tammilaaksoon, ja valmistivat itsensä sotimaan filistealaisia vastaan. Ja filistealaiset seisoivat vuorella siellä, ja israelilaiset seisoivat vuorella päällä, että laakso oli heidän välillänsä. Niin tuli filistealaisten leiristä yksi mies heidän keskellensä, Goljat nimeltä, Gatista, 6 kyynärää ja 10 leveyden pitkä. Ja hänellä oli vaskilakki päässänsä ja suomuksen kaltainen panssari yllänsä, ja hänen panssarinsa painoi 5000 sikliä vaskea, ja vaskiset saappaat jaloissansa ja vaskikilpi hartioillansa, ja hänen keihäänsä varsi oli niin kuin kankaan orsi, ja hänen keihäänsä rauta painoi 600 sikliä rautaa. Ja hänen kilpensä kantaja kävi hänen edellänsä. Ja hän seisoi ja huusi Israelin joukolle, ja sanoi heille, miksi te läksitte valmistamaan teitänne sotaan? Enkö minä ole filistealainen? Ja te olette Saulin palvelijat, valitkaat yksi teistänne, joka tulee tänne alas minun tyköni. Jos hän voi sotia minua vastaan ja lyö minun, niin me olemme teidän palvelijanne. Mutta jos minä hänet voitan ja lyön hänen, niin teidän pitää olevan meidän palvelijamme ja teidän pitää meitä palvelevan. Ja filistealainen sanoi, minä häpäisin tänäpänä Israelin sotajoukon. Antakaat minulle mies, me sodimme keskenämme. Kuin Saul ja koko Israel kuuli nämä filistealaisten puheet, hämmästyivät he, ja pelkäsivät suuresti. Mutta David oli Efratin miehen poika Juudan Betlehemistä, joka kutsuttiin Isai. Hänellä oli 8 poikaa, ja oli vanha mies Saulin aikaan ja iällinen miesten seassa. Ja 3 Isain vanhimpaa poikaa olivat lähteneet Saulin kanssa sotaan. Hänen 3 poikansa nimet, jotka olivat menneet sotaan, olivat Eliab esikoinen, ja toinen Abinadab ja 3. Samma. Ja David oli nuori, vaan ne 3 vanhinta menivät Saulin kanssa. Mutta David meni kotiansa jälleen Saulin tyköä, kaitsemaan isänsä lampaita Betlehemiin. Ja filistealainen tuli varhain aamulla ja ehtoona, ja sitä tekoa hän teki 40 päivää. Ja Isai sanoi pojallensa Davidille, ota veljilles tämä ekha kuivatuita tähkäpäitä ja nämä 10 leipää, ja vie ne leiriin veljeis tykö, ja kanna nämä 10 tuoretta juustoa päämiehelle, ja etsi veljiäs, jos he rauhassa ovat, ja pane mielees, mitä he sinulle käskevät. Mutta Saul ja he kaikki Israelin miehet olivat Tammilaaksossa ja sotivat filistealaisia vastaan. Niin David nousi varhain aamulla ja jätti lampaat paimenen haltuun, kantoi ja meni matkaansa, niin kuin Isai häntä käskenyt oli, ja tuli leiriin, ja sotaväki oli lähtenyt ulos sotaan, ja huusivat suurella äänellä sotimaan. Sillä Israel ja filistealaiset olivat valmistaneet itsensä sotimaan toinen toistansa vastaan. Niin David jätti kalut, jotka hän kantoi, kalunvartijalle, ja juoksi sodan rintaan, ja tuli ja tervehti veljiänsä. Kuin hän parhaallansa heitä puhutteli, katso, se välimies, hänen nimensä oli Goljat, filistealainen Gatista, nousi filistealaisten sotajoukosta, ja puhui niin kuin ennenkin. Ja David kuuli sen. Ja kutka ikänä Israelin miehistä näkivät hänen, pakenivat he hänen edestänsä ja pelkäsivät suuresti. Ja kaikki Israelin miehet sanoivat, ettekö te nähneet sitä miestä, joka on tullut. Hän on tullut pilkkaamaan Israelia. Ja pitää tapahtuman, että jokaisen miehen lyö, sen kuningas tekee aivan rikkaaksi, ja antaa myös tyttärensä hänelle, ja tekee hänen isänsä huoneen vapaaksi Israelissa. Niin David sanoi miehille, jotka hänen tykönänsä seisoivat, mitä annetaan sille miehelle, joka tämän filistealaisen lyö ja ottaa häväistyksen pois Israelista, sillä mikä tämä ympärileikkaamaton filistealainen on, joka häväisee elävän Jumalan sotajoukkoa. Niin kansa sanoi hänelle niin kuin ennenkin, niin sille miehelle tehdään, joka hänen lyö. Kuin hänen vanhin veljensä Eliab kuuli hänen näitä puhuvan miesten kanssa, närkästyi hän suuresti Davidin päälle ja sanoi, miksi sinä olet tänne tullut ja miksi olet jättänyt vähän lammaslauman metsän korpeen? Minä tiedän sinun ylpeytes ja sydämes pahan sisun, sinä olet tänne tullut sotaa katsomaan. Niin David sanoi, mitä minä olen tehnyt, eikö se ole minulle käsketty? Ja käänsi itsensä hänestä pois toisen puoleen ja sanoi niin kuin hän ennenkin oli sanonut,
niin kansa vastasi häntä niin kuin ennenkin. Ja kuin he kuulivat Davidin puhuvan ne sanat, ilmoittivat he ne Saulille, ja hän noudatti hänen tykönsä. Ja David sanoi Saulille, älköön kenenkään sydän hämmästykö hänen tähtensä. Palvelijais käy sotimaan filistealaista vastaan. Saul sanoi Davidille, et sinä voi mennä ja sotia tätä filistealaista vastaan, sillä sinä olet nuorukainen, vaan hän on sotamies hamasta nuoruudestansa. Mutta David sanoi Saulille, palvelias kaitsi isänsä lampaita, ja tuli jalopeura ja karhu ja vei lampaan laumasta, niin minä juoksin sen perästä ja löin sen ja tempasin sen ulos hänen suustansa. Ja kuin hän karkasi minua vastaan, niin minä tartuin hänen partaansa, löin hänen ja tapoin. Niin on sinun palvelias sekä jalopeuran että karhun lyönyt, niin pitää tämän ympärileikkaamattoman filistealaisen olevan, kuin yksi niistä, sillä hän on pilkannut elävän Jumalan sotaväkeä. Ja David sanoi, Herra, joka minun pelasti jalopeuran ja karhun käsistä, hän pelastaa minun tämän filistealaisen käsistä. Ja Saul sanoi Davidille, mene, Herra olkoon sinun kanssasi. Niin Saul puetti vaatteensa Davidin ylle ja pani vaskilakin hänen päähänsä ja panssarin hänen päällensä. Ja David sitoi miekan vyöllensä vaatettensa päälle ja rupesi käymään, vaan ei hän ollut siihen tottunut. Sanoi siis David Saulille, en minä näillä taida käydä, sillä en minä ole tottunut. Ja David pani ne pois yltänsä, ja otti sauvansa käteensä, ja valitsi ojasta 5 sileää kiveä, pani ne paimenen kukkaroon ja säkkiin, joka hänellä oli, ja linko hänen kädessänsä, ja kävi filistealaista vastaan. Käveli myös filistealainen ja lähestyi Davidia, ja hänen kilpensä kantaja hänen edellänsä. Kuin filistealainen katsoi ja näki Davidin, katsoi hän hänen ylön, sillä hän oli verevä ja kaunis nuorukainen. Filistealainen sanoi Davidille, olenko minä koira, että tulet sauvoilla minun tyköni. Ja filistealainen kirvoili Davidia Jumalainsa kautta. Ja filistealainen sanoi Davidille, tule tänne minun tyköni, minä annan lihas taivaan linnuille ja kedon pedoille. Niin David sanoi filistealaiselle, sinä tulet minun tyköni miekalla, keihäällä ja kilvellä, mutta minä tulen sinun tykös Herran Tsevaotin, Israelin sotaväen Jumalan nimeen, jota sinä pilkannut olet. Tänäpänä antaa Herra sinun minun käsiini, että minä lyön sinun, ja otan sinun pääs sinulta pois, ja annan filistealaisten sotaväen ruumiit tänäpänä taivaan linnuille ja kedon pedoille, että kaikkein maan asuvaisten pitää tietämän Israelilla olevan Jumalan. Ja koko tämän joukon pitää ymmärtämän, ettei Herra auta miekan eli keihään kautta, sillä sota on Herran, ja hän antaa teidät meidän käsiimme. Kuin filistealainen nousi ja kävi ja lähestyi Davidia, niin David riensi ja juoksi sotajoukon eteen filistealaista vastaan, ja pisti kätensä kukkaroon, otti sieltä kiven, ja linkosi ja paiskasi filistealaista otsaan, että kivi meni hänen otsansa sisälle, ja hän lankesi maahan kasvoillensa. Niin David voitti filistealaisen lingolla ja kivellä, löi filistealaisen ja tappoi hänen. Ja ettei Davidilla ollut miekkaa, juoksi hän ja seisahti filistealaisen tykö, ja otti hänen miekkansa ja veti tupesta ulos, ja tappoi hänen, ja sillä hakkasi pois hänen päänsä. Kuin filistealaiset sen näkivät, että heidän väkevimpänsä kuollut oli, niin he pakenivat. Ja Israelin ja Juudan miehet nousivat, huusivat ja ajoivat filistealaisia takaa Laaksoon ja Ekronin porttiin asti. Ja filistealaiset lankesivat lyötynä Saarimin tiellä, Gatiin ja Ekroniin asti. Ja Israelin lapset palasivat ajamasta filistealaisia takaa ja ryöstivät heidän leirinsä. Mutta David otti filistealaisen pään ja vei Jerusalemiin, vaan hänen aseensa pani hän majaansa. Mutta kuin Saul näki Davidin menevän filistealaista vastaan, sanoi hän Abnerille, sodan päämiehelle, Abner, kenen poika tuo nuorukainen on? Abner sanoi, niin totta kuin sinun sielus elää, kuningas, en minä tiedä. Kuningas sanoi, kysy siis, kenenkä poika se nuorukainen on? Kuin David palasi filistealaista lyömästä, otti Abner hänen ja vei Saulin eteen, ja hänen kädessänsä oli filistealaisen pää. Ja Saul sanoi hänelle, kenenkäs poika olet, nuorukainen? David sanoi, palvelias Isain betlehemiläisen poika.